Thank you.
Thank you.
Ja on yksi tämä sarjassa pöydällä 6. Siinä voittajana on Masi Hommerus. PR-78, toisena Pirkki Viukkanen, Tote. Sami Järvinen, aika hyvä saansi tästä.
hyvän koulutuksen jatkoon. Mutta varmuudella on niin hiukan koulutusta, jos Järvinen ehkä. Ja Järvi Kohvakka viime viimeksi, se on puhuttu siihen. Ja pääsarjaa pöydän 2. Siellä varmuudella jatkossa on Sanni Koivumäki 70. Ja sitten olisi kaksi taistelusta kakkossijasta, tosin kolmas on todella hyvin mennyt. Matti Hyvinen, Petri Espo, Markku Haudi ja Pako. Siellä olisi kaksi taistelu pöydän.
Muuttuu kyllä tällä tasolla näissä.